lysäytetään aika vittu. Ei vielä, meidän pitää kertoa sille Elisa Saunalahti-hinnoista. There is no data limit on Elisa Saunalahti phone connection. You can use unlimited 4G everywhere. Yes, and 5G nowadays. You can also connect your daily devices into the network. Are you happy with our new prices? Starting 50 euros a month, unlimited networking. Tässä videossa mun ja Pöntsän pitää mennä Ikeaan vierailemaan pariin eri kauppaan, että Pöntsä saa taskin tehtyä. Pöntsän pitää siis vaan kävellä muutamaan eri kauppaan ja sitten meidän pitää päässä elossa Escapeen Tarkovista jne. Kyllä te tiedätte, mutta se ei niinku valitettavasti ole kauhean helppoa. Mä kuolin. Moi. Moi. Tässä näette keskiverto Ikea-tripin, sitten 2050, kun Venäjä hallitsee Suomea. Kuoli. Ei, se on tuon laatikon takana vasemmalla ja tuolla oikeallakin on se käve. Jengide! Meni tonne auton taa. Onks toi vihu? Mun mielestä noi piksit. Joo, siinä autolla, siinä autolla. Ah, oli se. Mä kelasin, että noi pikselit näyttää niinku skäviltä, mut en mä tienny. Mä tiedän, lähetään vaan kattoo ne kaupat. Tossa ois ollu sisäänkäynti täs, missä mä oon. Missä oot? Mä en oo. Joo. Tossa on toi yks noista kaupoista. Yeah. Jaa. Täällä on sit vissiin saavakaan. Joo. Voi vittu, täällä on käy. Täällä on aja, täällä on aja. 20. Vittu, se otti paljon kuitti. Täällä on toinen kyvissä. Ah, tää oli skävi, what the fuck? Jep, niin oli. Oliks se vittu tossa? Ohon. Mä kuulen sen askelia aina. Taisin. Ohon. Ei vittu, tää on bossi, tää on bossi. Vittu, mitä helvettiä? Missä on MC Tonnikala? Tässä vaiheessa kaikki ruplat oli käytetty, joten Stypoa, Naptriot ja Venyä Doter lähtivät matkaan hakemaan vähän luuttia. Täällä kyllä löytyis vaan. Tuo tulee vittu. Mitä? Hei, hei, hei. Hello, hello. Hello. Kurzlau. Hello, hello. How are you guys? Where are you going? Hello. Very good. Where are you headed? How are you doing, guys? We're doing good. Yeah, we are doing good. Where are you guys from? We are from Germany. Oh, we are from Finland. Duschlampe. Nice. Duschlampe. Duschlampe. Yeah. Hey guys, see you. See you. Okay, wait. I have to ask. Ja suuttu, kun oli puhunut natsaista. Tulee varmaan bännit. Mä otan ibukkaan tai. Osuin siihen usekkiin tyyliin pari kertaa ehkä. Menikö se tonne metikkö? Tossa ojassa oli yksi ja toinen joku. Mä tos, voi vittu! Joo, vittu toi koodas. Se on sotte vittu taivaalle. Mä näen sen. Mitä? Mä kuolin sen auton läpi. Tapoin sen vittu. Aa, tapoit. Joo, vittu se tappo mut vittu. Siellä toinen.
Mä tapoin sen pönttö, mä tapoin sen. Ilon päivää. Oliks tää yksi pelaaja? Oli. Mitä helvettiä, se oli level 10. Kroitsikö piätti mies, Lusili? Opiskelija vielä. Oho! Mä tapoin kaksi yhdellä luodilla. Ai tapoin? Tapoin. Siis kävi vaan tällä. Joo, siis kävi. Oh. Mut mä sain niin monta tappoa, mä olin silleen, että fuck it. Sitten olimme saaneet kerättyä rahaa uuteen Ikean reissuun. Pekka Niska tekee hyviä nostureita, ja mä sanon sulle. Mennäänkö mitä ostaa sisään? Vaikka. Noista pääovista olisi just hyvä, kun ne sun talot on siinä, tai ne kaupat on siinä varrella, mut... Mennäänkö siinä? Voidaan me yrittää. Saattaa tulla nappi kalloon. Ja tästä nyt tää meni sulle. Ui, vittu. Olin oikees. Pääset sä takas ulkopuolelle, mä oon täällä vielä. Joo. Ai. Mennään täältä autotallista. Tipahtiko? Joo. Joo, se äijä liikkuu täs. Tää on täs mun vieressä. Vuono lupin! Ei se ois kävi. Perään. Jankos se ois kulunut tästä. Missä oot? Mä oon tässä. Teltassa. Sieltä vasemmalta. Taas on siis. Tää tuo. Oi, se pelaa tänä. Mennään se puskee meitä. Mä otan vähän takapankkiin. Vasen. No, vittu se on siin... Kuolikohan se? Mä tipautin sen pönttö. Näin. Se oli level 2-2 ja siellä oli pelkkä hauli. Ota vaikka... ...kielain. Veneet virtaa kiinni! Yli reppuu tai näet vittu. Tai rikiä ei tarvinnu. Niin, mikä piti ottaa? Ota vaikka reppu ja arvus, jos saa. Jep, anna. Ei земляк, мы стреляем. Jos haluaisit mennä esimerkiksi kävin, niin nyt olisi varmaan ihan hyvä hetki. Se siitä sen missionin tekemisestä tällä kertaa. Mistähän vitusta me tultiin? Pöntsä. Shuri! Mennään syrjittää. Ai niin, mun piti toppaa sulle nää. Kurpa. Ja niin avokaatos käyty nais. No niin. Se yksi oli tässä jossain lähellä. Mun mielestä se oli tuolla... No itseasiassa mulla on kartta tossa. Tän aukeen jälkeen vasemmalla. Tossa olisi toi oli, tuolla ne oli ne äijät sitten. Välikiekko! Kuilo! Вот kuilo! Конец тебе! Kuilo. Nyt on ollut usassa. Se tipahti. Tää oli oikea kautta. Mä katon nopeet, mitä mulla tehty. Tuolla on trendi. Tossahan se on. Tossa. Mitäkkiä vittu, kun tää tee? Se on ihan tuolla vasemmalla puolella. Ai vittu, mä delasin. Juoksen vittuun sieltä äkkiä, se oli siellä oikealla kai.
se osui päähän vielä. Pöntsä kuitenkin pääsi ulos Tarkovista ja sai taskin tehtyä, eli video ohi. Hei hei! Jaa.